tehtäväksi me Armossa olemme hyväksi nähneet perustaa kaupungin Kuopion emäkirkon luo Savossa maaliskuun 4. päivänä 1782 Suomen kuningas Gustaa III. Tervetuloa Kuopioon tänään. Näin haluamme sanoa jokaiselle, niin läheltä kuin kaukaakin saapuvalle matkustajalle. Kulkuyhteydet tänne ovat hyvät. Lentokone tuo matkalaisen tuosta tuokiossa lumoavien järvimaisemien kautta Kallaveden kaupunkiin. Niille, jotka ovat lomamatkallaan lähteneet kiirettä pakoon ja valinneet kulkuteikseen sisävesilaivat, tarjoavat järvimaisemat unohtumattoman elämyksen. Kohta kat on perkele, kaikki on huomattavaa. Kohta kat ei. Rautatieyhteydet ovat hyvät ja alati paranevat maantiet tarjoavat entistä vaivattomamman tulon Pohjois-Savon hallinnolliseen, henkiseen sekä kaupan ja teollisuuden keskukseen. Nykypäivän Kuopio on vilkas ja toimelias kaupunki. Mutta millainen se on ja mitä sillä on matkailijalle tarjottavana? Ensi tutustuminen alkaa tavallisesti torilta, jossa kaupunkilaiset, maakunnan asukkaat ja matkailijat kohtaavat toisensa. Me olemme Kuopiossa. No jaha, me nyt hyvin niin ollaan Kuopiossa, kun minäkin ollut täällä jo 75 vuotta. Mutta mistä se herra on kotoisin? Tuolta Etelä-Suomesta. Voi Etelä-Suomesta, ja minnekä sitä ollaan niin kuin mänössä? Lappiinhan meillä on matka. No mikäpä siinä. Tuostahan se tuo viitostie mennä jollottaa vaan tuosta Tallonsiltaan kautta sinne Lappiin. Elkeet on pitteen kiirettä. Katelkoon nyt vähän tätä kaupunkia. Täällä on niin paljon semmoista, jota ei reissuvaisen silmä ensi hetkellä huomaakaan. Tehän te varmaan tiedätte sanoa, mistä täältä saa ostaa kalakukon. No johan to. Eihän sitä mistään muualta saa ostaa niin oikeata kalakukkoa kuin Kuopion tori. Tulukeehan vaan perästä. Tuohon tapaan saattaa todella tapahtua ensi tutustuminen Kuopioon. Laita sitten näitä nyt 1 kiloa. Tieltä sitä nyt löytyy, sitä oikeaa kalakukkoa. Mistä kaloista nämä kukot on tehty? On sekä muikku ja tähvenkukko. Ja voi kun se on hyvää. Olipa se kalasta mistä hyvänsä, kun se on oikein paistettu miettä häntyä. Minkäs kokoinen kukko sitelle meidän perheelle pitäisi olla? Mitenkäs ison perheessä rauvalla on? 4 henkilöä. No silloin se kävisi tämmönen 1,5 kilon niin, kukko. Niin, tuo. Mistä nämä muikut ovat? Nämä on Vuorisalon muikkuja ja on oikein tuoreita. Kuopio oli ennen sotia tyypillinen sisämaan pikkukaupunki puutaloineen ja pihoineen. Pikkupojat saattoivat juosta kaupungin laidasta laitaan yli aitojen ja läpi pihojen. Ja vielä nytkin löytyy vanhoja idyllisiä pihanäkymiä. Monen
monta Pikku-Pietarin pihaa on saanut väistyä uusien rakennusten tieltä. Kuopio rakentaa ja uskoo tulevaisuuteen. Uusitun asemakaavan perusteella syntyy asiallinen ydinkaupunginosa ja nykyaikaiset uudet asuma- ja toiminta-alueet. Koulukaupunkina Kuopiolla on vanha ja vankka asema. Vanhin yhtäjaksoisesti toiminut koulu on 90-vuotias Kuopion lyseo. Kuopiossa on useita ammattiin johtavia kouluja. Suurin niistä on Pohjois-Savon keskusammattikoulu. Uusi keskussairaala antaa myös mahdollisuuden lääkärien ja sairaanhoitajien koulutukselle. Kuopiolla on käytettävissään yli 100 000 kirjaa käsittävä kirjasto. Täällä sijaitsee lääninhallitus monine virastoineen. Sotilaskoulutuksella on oma osuutensa tämän päivän Kuopiossa. Kuopio on ollut alusta alkaen maakunnan kaupallinen keskus, jonne erilaiset tuotteet kerääntyvät matkallaan maailman markkinoille. Heikki Konttisen muovailema, paljon keskustelua herättänyt velimiespatsas pystytettiin kauppatorille yksityisyrittäjäpiirien toimesta ja lienee eniten valokuvattu kohde Kuopiossa. Pellervolaisen osuustoiminnan lahjana kaupungille sijaitsee kaupungintalon puistikossa Kalervo Kallion veistämä raivaajapatsas. Uusi Kuopio ei olisi mahdollinen ilman vanhaa. J.V. Snellman julkaisi täällä kahta lehteä ja jätti myös koulumiehenä lähtemättömän jälkensä kaupunkiin. Minna Kantin Kypsin elämäntyö syntyi Kuopiossa. Kaupunki on saanut nykyaikaisen teatteritalon. Vielä minä puhun. Onhan minut kutsuttu. Heitän keskelle ihmismerta tulisen verkon. Sillä etsin syntisparkoja. Pyydän kohottaa ja nostaa ja antaa toivoa Kristuksessa uupuneille sieluille. Paavo Ruotsalainen, pohjoissavolainen profeetta, on jättänyt syvät jäljet myös tämän päivän hengelliseen elämään. Kuopio on myös toisen kansankirkkomme, Suomen ortodoksisen kirkon piispanistuin kaupunki. Sen keskuspyhättönä toimii Pyhän kolminaisuuden kirkko, 1903 valmistunut harrastunnelmainen Pyhän Nikolauksen kirkko. Kirkon läheisyydessä sijaitsee länsimaissa aivan ainutlaatuinen ortodoksinen kirkkomuseo. Luontoäiti on muhkean Puijonmäen lisäksi lahjoittanut Kallaveden kaupungille luonnonkauniin Väinölän niemen. Väinölän niemellä on Kuopion kuuluisin urheilijapoika Hannes Kolehmainen pronssiin valettuna velvoittamassa uusia juoksijanuorukaisia entistä parempiin suorituksiin. Talvella taas Puijo vetää urheiluväen puoleensa. Puijon kisat on aina vuoden huipputapaus Kuopiossa. Silloin tullaan läheltä ja kaukaa katselemaan huikeita hyppyjä Suomen suurimmasta hyppyrimäestä.
Ujon majan saunassa on otettu monet makeat löylyt ja rohkenevatpa muutamat uskolikot ottaa vielä virkistävän kylmän kylvyn lumihangessakin. Hyvä ja astukaa hissiin. Se kiirättää teidät Suomen ainutlaatuisimmalle näköalapaikalle. Näköalatasot ovat 200 metriä Kallaväden pintaa korkeammalla ja noin 300 metriä merenpinnan yläpuolella. Siellä sijaitsee ravintolakerros, jossa on pyörivä lattia. Ravintolatason permanto kiertää kerran tunnissa täyden ympyrän ja silloin tarjotaan vieraalle herkullisen kalakukon ohella silmänruuaksi todellinen herkkutarjotin, täydellinen laajakangaskuva tai niin kuin Pujosta on sanottu, näköalapuijolta on Suomen kauneus yhteen tauluun koottuna. Tuolla alhaalla kaupungissa ahertavat ihmiset arkiaskareissaan, töissään ja toimissaan, raivaten ja rakentaen omaa Kuopiotaan, kotikaupunkiaan. Tehtaissaan, työpaikoillaan, aamusta aamuun, päivästä päivään. Toivoen, unelmoiden, iloiten ja surren. Kuopio on kaikkien ulottuvilla. Se saattaa olla jopa matkanne varrella, ei kannata mennä ohi. Tutustukaa kauniiseen Pohjois-Savoon, Kuopioon.